kaikille. Ja otta kaikki sydämellisesti tervetulleita. Jeesus, kiitos Jeesus, että me saamme kokoontua sinun nimessäsi tähän ensimmäisen adventtitilaisuuteen, Herra. Ja kiitos siitä, että saamme Herra myös lähettää myöskin sinun syntymä juhlaasi joulua, Herra. Kiitos Herra, että sinä olet täällä Pyhä Henkesi kautta meidän kanssamme, ja Herra, sinä haluat meitä siunata meitä jokaista täällä, Herra, ja Jeesuksen nimessä, aamen. Elikkä mä luen täältä evankeliumi Johannaksen mukaan 4. luku, jakeet 4-11. Tässä, mutta hän oli kuljettava Samarian kautta, eli tässä Jeesus puhuu Samarian naisesta, elävästä vedestä. Ja niin hän tuli Sykkärin nimiselle Samarian kaupunkiin, joka on lähellä sitä maa-aluetta, minkä Jaakob oli antanut pojalleen Jooseville. Ja siellä oli Jaakobin lähde, kun Jeesus oli matkasta väsynyt, istui hän lähteen reunalle, ja oli noin 6. hetki. Niin tuli eräs Samarian nainen ammentamaan vettä. Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juoda, sillä hänen opetuslapsensa olivat lähteneet kaupunkiin ruokaa ostamaan. Niin Samarian nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta, samarialaiselta naiselta, sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Amen. Eli tässä nyt kun lähestytään joulua ja tulee nämä lahjat asiat kysymykseen ja me ruvetaan jo jokainen siinä miettimään, että minkälaisia joululahjoja ostetaan toisillemme ja kierrellään kaupoissa ja katellaan. Ja tässä sitten niin puhutaan lahjasta, Jumalan lahjasta. Eli Jeesus puhuu tässä Jumalan lahjasta ja kuka se on. Ja mullekin tuli nyt tässä meillä, sanotaan, että 40 vuotta mennään ajassa taaksepäin. Ja se oli tämä jouluaika, tämä sanotaan nyt joulualaku. Meilläkin oli semmoinen tilanne. On varmaan kuullut tämän mun todistuksen, mutta just tuntuu, että mä haluan sen vielä kertoa, että mitä siinä tapahtui. Maire oli 4. päivä, tuli uskoa. Mulla oli se kuorma-autoyritys siihen aikaan. Tulin reissusta kotiin ja Maire oli ovella vastassa. Ja sanoi, että Pentti, hän on tullut uskoa. No se oli mulle järkytys. Se oli semmoinen järkytys minulle, että miten tästä nyt mennään eteenpäin. Miten meidän avioliiton käy? Ja miten tästä nyt jatkossa? Ja no silloin iltana ei puhuttu paljon mitään, mutta minä huomasin tästä Maireen kasvoista ja kaikesta, että jotain oli hänessä tapahtunut. Muutos oli tapahtunut. No minä lähden seuraavana päivänä sitten vaan töihin ja lähden taas sen pidemmälle reissulle. Ja menin Hämeenlinnaan ja peltikuorma lastasi sieltä ja lähden tulemaan sitten kotia kohti. Ja Tampereella minä olin niin kovissa ajatuksissa ja pelossa siitä, että miten minun käy tässä. Maire on menossa taivaaseen, mutta minnekäs minä olen menossa? Tampereella mä sitä ajoin, tuli liikennevaloihin ja minä olin niissä ajatuksissa, niin siellä meni henkilöauto edellä ja minä huomasin, että se on pysähdyksissä siihen ja tökkäsin jarrut pohjaa ja peltikelat lähti luistamaan sieltä ytin takaisin enää vasta. Ja no minä siinä ajattelin, että tämä on nyt Jumalan kuritusta mua, ja nyt Jumala haluaa mua puhua näin ruveen voimakkaasti. Ja no siinä nyt sitten selvittiin ja tulin kotiin ja mä seurasin iloista ihmistä, joka ei muutos, mikä hänessä oli tapahtunut. No sitten se meni muutama päivä siitä, niin tämä palmi Anne tuli uskoon kanssa. Ja sitten ne rupesi voimakkaasti mua ahistamaan ja painostamaan uskoasioilla. Minä sitten ajattelin, että kun Maire on tullut uskoon, että kai se nyt haluaa jotain hengellisiä kasettia ja kuunnella. Ja hommasin sitten levyistä, se oli tämmöinen kasettisoittimen ja hengellisiä levyjä. Leenalle ja Lassella oli siihen aikaan oli kasetti ja myynti. Ja sieltä niitä hommattiin sitten ja ne soi. Ei minä Mairea varten, vaan minä halusin kuunnella niitä kasetteja ja siitä sitä evankeliumia, mikä tuli. Ja siellä tuli, että ootko ystävä uskossa? No niin, joka tapauksessa
Minä kuuntelin niitä ja kova pelko ja oli sitten sisimmässä ja no sitten mulla oli tapana, että minä ostan sen perjantai-pullon. No senkin minä olin sitten ostanut ja sitten nämä Anne ja Maire oikein sitten mä siinä ahisteli ja sanoi, että Pentti tee nyt uskonratkaisuja. No siinä oli sitten vielä sitä ennen oli yksi viikonloppu lauantai-ilta ja minä olin lähdössä ravintolaan, kantaravintolaan tähän ja no, että mä menen sen, että normaalistihan Maire piti pitää vaihdasta mihinkään lähe, mutta nyt ihme kyllä se ei puhunut mitään. No minä menin ovella ulos, niin huusta Pentti tuus takaisin. Mä ajattelin, no mitähän nyt. Sikon, että ethän sinä voi nyt kurttusella pajalla lähteä ravintolaan. Tuupas minä silitän tämän pajan sun. Ja silitti paja ja sillähän mulle ehkä kahta kauheampaa lähteä menemään sinne ravintolaan sitten ja siinä kävi sillä tavalla, mä menin sitten sinne ja kerron siellä, minä kuulostelin, mä tein kalluppia siellä ravintolassa, että mitähän ihmiset ajattelevat näistä uskoasioista. Siinä oli se rouven päätemäntä, mikä siinä oli, minä sanoin, että Maire on tullut uskoon, niin no se kertoo, että anna Maireen olla rauhassa, että ei se kauan kestä, että kyllä se ohi menee. No ei, siinä minä kuuntelin niitä kasetteja. Kyllä täällä kovaa taistelua käytiin mun sisimmässä ja sitten siinä oli meidän naapurit. Mauno ja Inkeri oli siinä asu meidän seinän takana ja Anneli ja nämä. Ja siellähän varmasti rukoiltiin paljon sitten. Rukoiltiin minun puolesta. Ja no sitten siinä oli yksi kasetti, se oli Leo Niemelän kasetti. Ja kun se soitti haiteria, mä olisin niin soitin sitten sille Leon puhelinnumero, soitin sille. Eli se kysyi ensimmäistä okuskossa, mutta ei. Se että hänellä on huomenna niin ähtärissä kokous, tuu sinne. Mä sanoin, ilman muuta minä tuu. No ei siinä mitään. Enhän minä sinne ähtäriin mennyt, mutta siinä käytiin taistelua. Ja minä näin tämän muutoksen, mikä oli tässä Mairissa tapahtunut. Ja sitten jouluaika lähestyy. Tuli jouluaatto ja meillä oli joulukustakaan haettu sitten. Ja no minä sitten lähdin Tervenvalta hakemaan sitä joulukusta. Ja ilta pimeeni siellä. Minä huomasin, että minunkin eksyksissä ja siinähän minä sitten hätäännyt ilta pimenöön ja minä sanoin siinä herralle, että herra, jos sinä johdotat minut pois täältä, niin minä annan elämäni tänältä annan sinulle. Välittömästi rupesi näkymään sitten peltoa oikeamaan sieltä ja sieltähän minä sitten selvisin ja tuli sitten ilta. Siinä oli meidän lahjat jaettu, kasetit soi. Maire tuloa mun viereen sitten ja ne oli lahjatettu. No ei siellä mitään, minä olin niin katsoin semmoisessa tilassa, että niin oli kova tällä jumputus sisimmässä. Maire kysyi, että eikö sä Pentti voisi antaa elämäsi Jeesukselle. Siinä minä muistin ne sanat, mitkä minä olin sanonut siellä metässä sitten. Että, ja minä sitten muistin ne, että mitä minä lupasin. No siinä minä niin sanoin Maire, että no joo. Minä annan elämäni täältä aina Jeesukselle ja polvistun sitten sinne sohvalle ja Maire julisti sitten minun synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä ja minä sain siinä sen Jumalan lahja heti. Ja minä muistan aina lapsenakin, että kun joulu oli mennyt ja aina jäi sitten, kun oli lahjat jaettu, niin semmoinen tyhjä alo, että tässäkö tämä kaikki oli. Semmoinen kaipaus. Siinä kävi sitten, niin kuin Raamattu sanoi, että sydämen uskolla tullaan vanhuskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. No me mentiin seuraavana päivänä sitten joulupäivän Alajärvelle joulujuhlaan. Ja no puskarati oli sitten tietenkin toiminut ja siellä oli sitten siellä Alajärvellä meni siinä eteisessä. Siinä oli Tervenvalta yksi pollari Liisa, se tuli kysymään multa, että Pentti, onko sinä tullut uskoon? Minä katsoin, että tuossa on ovi, tuosta minä voisin vielä juosta pihalle. Mutta minä sanoin, että joo, olen minä tullut uskoon. Ja sitten kun minä menin sinne sisälle sinne juhlasaliin oikein, niin mikä jouluvalot paloo ja ihmiset, minä näin niitä uskovia ihmisiä siinä, niin kuin minä olisin taivaaseen tullut. Se oli niin semmoinen valtava kokemus ja siitä on nyt 40 vuotta kulunut. Ja sitten, että kun Jumala antaa näitä lahjoja, eli tässä minä sain tämä Jumala-armon lahja, eli niin kuin täällä sanotaan roomalaiskirjeen 6. luku, 23. jae,
Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Eli minä sain tämmöisen joululahja, jota minä muistan vielä 40 vuodenkin päästä. Kuinka moni teistä muistaa 40 vuotta sitten saatuja lahjoja? Ja sitten Jumalahan rikas antaja kaikessa. Minä sain sitten myöskin ja minusta meistä kaikki on, moni on saanut tämän vielä pyhä hengen lahja ja sitten vielä kielellä puhumisen lahja. Ja nyt on 40 vuotta tässä menty, nyt tullut sitten jouluaattona. Tällä uskon tiellä on ollut monenlaista, mutta on sitten kuitenkin saanut nähdä ja on saatu nähdä paljon. On saatu olla eri maissakin ja kuitenkin ja en huomannut se Jumala huolenpio. Mitä ei ole puuttunut, eikä voisi hyljätä, niin kuin Jeesus kysyi näiltä opetuslapsilta, että haluatteko tekin mennä pois, mutta Pietari sanoi, että minne me menisimme? Sillä on ihan kaikki se elämän sanat. Minne me voitaisiin mennä? Ja nyt sitten vielä, kun ajatellaan, että kun me ollaan tuonne taivaaseen matkalla, ja minä tässä laskin, että tässä on vuoden sisällä 5 minun serkkua kuollut. Että meillä on loppuun nämä päivätkin. Ja sitten kun ollaan tietoisia, kun uskoratkaisu tehty, että minne ollaan matkalla. Ja sitten huomaan, että miten Jumala on kuitenkin siunannut niin kuin meidänkin elämää. On saatu lapsia, lapsen lapsia. Ja että vaikka joskus on pimeitäkin hetkiä meidän elämässä, mutta kun Jeesus sanoi, että hän on luvannut olla meidän kanssamme aina. Ja että tämä uskon elämä, niin se on rikasta kuitenkin. Ja tämä joulu varsinkin minua aina herkistää se, että kun muistaa sitä aikaa ja mistä on selvissä ja mitä se Jumala teki. Että kyllä nämä esirukoukset ja sitten kun rukoillaan omaistenkin puolesta, siinä ei tapahdu heti, mutta tässä ei mennyt kuin kuukausi, kun minä sain uskoratkaisun tehdä, kun rukoilevat minun puolestaan. Että niitä ei kannata lopettaa. Ja niin kuin tuossa tämä samarialainen nainen sai kohdata synkkärin kaivolla Jeesuksen. Minä sain kohdata meidän olohuoneen sohvalla Jeesuksen. Ja antaa taas se Jumalan armolahja ja pelastuksen vastaan. No niin, rauha kaikille. Minä olen ajatellut, että tuo kaunis Hosianna laulu, niin sitä voitaisiin aivan hyvin laulaa pääsiäisenä. Koska se kertoo juuri pääsiäisen tapahtumista. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Baruch haba beshem Adonai. Ja joka tapauksessa tänään, kun olemme ehtoollishetkessä, niin me olemme pääsiäisessä myöskin. Se perustaja pohja, jolle meidän uskon elämämme lepää ja rakentuu, niin se sinä päivänä, kun Jeesus kuoli Golgatan ristillä, niin se pystytettiin, rakennettiin ja hän omalla verellänsä lunasti meidät itsellemme ja taivasta varten. Ja kolmantena päivänä, kun hän nousi kuolleista, niin sen tähden meillä on tänä päivänä ylösnousemustoivo. Kun me uskomme Jeesukseen, niin meidän käy hyvin, erittäin hyvin. Tuossa viikko sitten lauantaina Helyn isä nukkui pois. Toisaalta se on surullinen asia, mutta toisaalta myöskin iloinen asia, koska hän pääsi perille. Joskus 50-luvulla oli tullut Jeesuksen tykö vaimonsa kanssa ja nyt oli aika lähteä taivaan kotiin. Minä olin 4-vuotias, kun minun isäni kuoli. Ja kun minä tulin uskoon vuonna 80 lokakuussa, niin kun sitten kävin kotona ja kerroin, että olen tullut uskoon, niin minulle kerrottiin, että meidän isämme oli uskossa, oli uskovainen. Ensimmäistä kertaa kuulin sen ja oli hieno asia, että minä, joka olin löytänyt Jeesuksen, niin isänikin oli löytänyt Jeesuksen, että olihan se aivan mahtavaa. Matti Takala kertoi joskus, kun hän oli ollut pienenä poikana hengellisessä kokouksessa ja kuunnellut, kun evankelista sisaret olivat laulaneet Golgatasta.
Hän oli miettinyt, että mitä siellä Golgatalla on tapahtunut, kun siitä lauletaan. No me tiedämme tänään sen, mutta ajattelen vain, että kuinka moni pieni poika ja pieni tyttö tämän päivän Suomessa koskaan saa kuulla lapsuudessaan mitään Jeesuksesta. Me saimme kuulla. Ja saimme kuulla taivaasta ja näistä asioista. Mun sydämelläni tänään on asia, tai oikeastaan yksi sana. Ja mä kyllä tiedän sen, että se sana pitää kuulijat hereillä. Ja se sana on parannus. Mutta jos mä sanon, että tämä parannus tarkoittaa mielenmuutosta, niin se kuulostaa heti vähän paremmalta, eikö niin? Parannus on mielenmuutos, jossa ihminen kääntyy Herran puoleen. Hänen sydämensä, hänen mielensä, hänen ajatuksensa ja asenteensa ja hänen tekonsa muuttuvat Jumalalle mieluiseksi. Parannus on aina hieno asia, hyvä asia. Ja Paavali saarnasi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Pakanat eivät voi osoittaa juutalaisia ja sanoa, että teidän pitää tehdä parannus, eikä juutalaiset voi sanoa pakanoille, että teidän nyt varsinkin pitää tehdä parannus. Raamattu sanoo, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Ja Raamattu sanoo, että parannus on elämäksi. Ja Paavali sanoo, että sitä ei kukaan kadu. Että me puhumme jostain äärettömän hyvästä asiasta tänään, joka tuo meidän elämäämme elämää. Johannes Kastaja saarnasi, että tehkää parannus, sillä Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kaikista paras hetki tehdä parannus on aina nyt hetki. Ja nyt on sellainen hetki. Varsinkin kun me ajattelemme, että Jeesuksen tulo on lähempänä kuin koskaan aikaisemmin. Nyt on suurta viisautta myöskin kääntyä Herran puoleen, jos ei ole vielä kääntynyt. Toinen korintolaiskirje sanoo siellä jakeessa, luvussa 7, jakeessa 10 näin. Sillä Jumalan mielen mukainen murheessa aikaan parannuksen, joka koituu pelastukseksi, ja jota ei kukaan kadu, mutta maailman murhe tuottaa kuoleman. Parannus on prosessi. Siinä ensin ihminen tiedostaa, käsittää ja ymmärtää oman tilansa Herransa edessä ja ymmärtää, että näin ei voi jatkua. Ja hän tekee sydämessään päätöksen, että hän kääntyy Jumalan puoleen asiassa. Ja silloin, kun hän kääntyy Jumalan puoleen, niin Jumala voi hänet pelastaa ja Jumala voi hänet uudistaa. Parannus on prosessi. Ja kun Herra saa koskettaa meitä ja se tapahtuu siellä sydämissä, niin sen jälkeen esille tulee parannuksen soveliaita hedelmiä, hyviä asioita, jotka ovat Jumalalle mieleen. Tuhlaajapoika-kertomus on yksi kertomus siitä, kuinka eräs henkilö tekee parannuksen siellä vieraalla maalla. Raamattu sanoi, että hän meni itseensä. Ja se on monta kertaa kauaksi joskus ihmisen elämän historiassa joutuva asia ja aika, jolloin ihminen menee itseensä. Mutta hän meni. Ja siellä hän päättää, minä palaan takaisin kotiin. Ja kun hän menee kotiin, niin hän saa isältä anteeksi, hän saa Jumalalta sai anteeksi ja hänen elämänsä muuttui. Me voimme joskus ajatella näin, kuka ties, ehkä ei niinkään Herran seurakunnan keskellä, että maailman ihmisten täytyy tehdä parannus. Ne pentin kaltaiset ihmiset, jotka siellä vielä ei ollut tullut Jeesuksen luokse, niiden pitää tehdä parannus. Mutta Raamattu osoittaakin meille, että kaikkien täytyy tehdä parannus. Jopa vielä me, jotka olemme uskoon tulleet, meitäkin kutsutaan parannuksen tekemiseen. Aikoinaan oli sellainen tilanne, kun Hely oli isänsä kanssa matkalla mummolaan, ja se tarkoitti menemistä Kankaanpäästä Hämeenkyröön. Leo oli varmaan tehnyt pitkän päivätyön kenkätehtaassa ja oli väsynyt, mutta hän lähti kuitenkin viemään Helyä sitten sinne mummolaan. Ja
Kun he ovat sitten siinä tien päällä, yhtäkkiä Hely huomaa siitä, että auto on menossa Pientareelle ojaan. Ja hän kääntää katsensa, huomaa, isä on nukahtanut rattiin ja hän huutaa, isä herää. Ja kyllä isä heräsi. Ja tajusi, että he ovat menossa, siinä oli kalliotakin. Hän kiepauttaa autonsa ovean pohdalta ja hän saa takaisin auton tielle. Molemmat säikähtyivät tietysti, pelästyivät kovasti. Olisi voinut käydä tosi huonosti. Ja isä viisaasti ajatteli, että tytärtä pitää jotenkin lohduttaa. Ja hän kävi jossakin kaupassa ja osti tytölle banaania. Ja Hely muistaa tänä päivänä ne vihreät raat banaanit, joita isä toi sieltä kaupasta. No, emme voi ajatella, että siinä tilanteessa ihan järkikään toimii kunnolla, mutta olisi tuonut nyt karkkeja. Mutta mummolaan matka meni ja se onnistui. Mä mietin sitä, että huutajan rooli ei aina ole oikein mukava tai herättäjän rooli, mutta se, joka on hereillä, voi herättää sen, joka nukkuu. Ei nukkuva itseänsä herätä, vaan se, joka on hereillä. Huutajan tehtävä ei ole mieluisa, mutta kun huomaa ja näkee, että ihmiset ovat menossa huonoon suuntaan, haluaa tehdä jotakin. Välinpitämättömyys on rakkauden vastakohta. Ja se ei ole niin kuin Herran mieluista. Me haluamme auttaa ihmisiä, eikö niin, löytämään oikean tien ja saamaan rauhan Herran kanssa ja kokemaan niitä hyviä asioita, mistä Pentti kertoi sen jälkeen, kun hän näki, kun heidän kodissaan oli pelastajana Jeesus saanut käydä. Ilmestyskirjassa mainitaan 7 seurakuntaa. 5 näistä seurakunnista oli seurakuntia, joille Herra sanoi, tee parannus. Ja 2 oli sellaista seurakuntaa, jolle Herra ei puhunut mitään parannuksen tekemisestä. Voisi ajatella näitä, että tänä päivänä on ihmisiä, jotka haluavat, minä haluan sellaisen seurakunnan, jossa ei tarvitse tehdä parannusta, mä saan tehdä mitä ja olla tekemättä, ja mä oon aina siellä seurakunnan jäsen kaikesta huolimatta. Mä en tiedä, olisi kohtaa, kyllä minä sen tiedänkin, ei se ihan mene Jumalan sanan mukaan. 5 seurakuntaa, uskovien seurakuntaa, saavat Herralta sanoman. Ja ne oli hyviä seurakuntia. Siellä tehtiin hyvin Herran työtä, oltiin ahkeria ja toimielijaita, katsottiin, että menee sananmukaisesti. Ja siitä huolimatta sinne tuli Herralta sana. Tee parannus. He saivat kiitosta, mutta se kaikki hyvä ei poistanut velvoitetta laittaa ne asiat kuntoon, jotka eivät olleet Herran mielestä oikein. Asioita, joita ei ollut käsitelty niin kuin Herran edessä. Ja Herra halusi rakkaudesta seurakuntaansa kohtaan ohjata sitä Kristuksen vapauteen. Tuossa 1. korintolaiskirjeessä luvussa 2 jakeessa 16 sanotaan tosi paljon meistä, Jeesuksen omista. Ja sanotaan näin, että mutta meillä on Kristuksen mieli. Ajatelkaa, mitä sanotaan meistä. Meillä on Kristuksen mieli. Jos meillä ei ole, me tarvitsemme mielenmuutoksen. Ja se on parannus. Me ihmisinä olemme sellaisia, että me saatamme suoda itsellemme asioita, jotka eivät välttämättä ole Jumalan mielen mukaisia. Me teemme paljon hyviä asioita, olemme toimeliaita ja seuraamme sanaan. Ja kuitenkin meissä voi olla jokin sellainen alue, jossa me suomme itsellemme sellaisen eri vapauden. Ja silloin me yleensä puhumme siis lihasta. Raamattu sanoo näin, että me, joka lihaan kylvää, se lihassa turmeluksen niitä. Me annamme lihallemme valtaa ja me emme säästy vaikutuksilta, jos me antaudumme ja annamme lihalle tilaa. Jossakin se alkaa näkymään. Ja ensimmäisenä se näkyy yhteydessä Herran kanssa.
Mä puhun vapaudesta, mä puhun ilosta, tasapainosta, rauhasta ja mä puhun voimasta, jota me saamme kokea Herrassa. Juuri sillä alueella alkaa tapahtumaan muutoksia, jos jokin elämän alue, niin kuin liha, yrittää saada valtaansa. Mutta Jumalan kiitos on mahdollisuus, kiitos Herralle siitä. Niin. Koska me emme näitä asioita tee kuitenkaan tietämättömänä, niin meillä on mahdollisuus sanoa, että Herra, mä tuon tämän asian nyt sinulle, tämä käsitellään nyt, ja kiitos anteeksi antamuksesta. Oletko koskaan elämässäsi joutunut pyytämään Jeesukselta anteeksi mitään? Minä olen joutunut. Ei tämä voi olla niin etäinen asia Jumalan kansan keskellä. Mutta meillä on mahdollisuus siihen, Jumalan kiitos. Me vain joskus sanomme, että minulla on oikeus olla näin ja tehdä näin ja sanoa näin. Mikä oikeus? Tai me ajattelemme, että ei, se on ihan harmiton asia, mutta sen harmittoman asian kanssa voi tulla muita asioita. Ja kun pitkässä juoksussa katsotaan asiaa, että ei mennytkään hyvään suuntaan. Mutta meillä on mahdollisuus kääntyä, tulla Herran tykö, koska sitä hän odottaa. Mutta nämä kaksi seurakuntaa erityisesti, Sardes ja Filadelfia. Miksi Herra ei sanonut heille, että tee parannus? Mielestäni siihen on hyvin yksinkertainen syy sen tähden, koska nämä seurakunnat elivät parannuksessa. Ei tarvinnut sanoa, tee parannus. On mahdollista elää Jumalan mielen mukaista elämää tässä ajassa. On mahdollista elää. Ja se ei tarkoita täydellistä elämää, ei kukaan siihen pysty, mutta on mahdollista elää Herran läheisyydessä ja läsnäolossa. Ja kokea hänen läheisyyttään vahvasti ja väkevästi. Ennen aikaa, nyt voi jo ne itsekin sanoa, ennen aikaan käytettiin ilmaisu, jota ei enää kuule oikeastaan koskaan. Ennen puhuttiin siitä, nämä olivat niitä salaisuuksia, että pitää olla lyhyet tilin välit. Milloin viimeksi kuulit siitä? Tai puhuttiin valvomisesta. Tänä päivänä asiat ulkoistetaan, että tilitoimistot hoitavat näitä tiliasioita niin, että joskus ei kannata kuitenkaan ulkoistaa, vaan tässä oli näiden kahden seurakunnan voima. Ei ne täydellisiä ollut, tavallisia ihmisiä, mutta he halusivat olla lähellä Herraa. Ja kun he näkivät jotain, niin se käsiteltiin siinä Herran edessä. Ja jälleen matka jatkui Jeesuksen väkevässä seurassa. Sardeshan oli seurakunta, joka oli vainojen keskellä, ahdistuksen ja paineen keskellä. Ja aina on ollut niin, että kun ahdistaa, niin ihmiset tulevat lähemmäksi Herraa. Ei paine siinä mielessä ja ahdistus ole kaikista huonoin asia seurakunnan elämässä. Se voi viedä meitä lähelle Herraa. Mutta tämä Filadelfia on mielenkiintoinen. Mä haluaisin jonkun ajatuksen siitä sanoa, koska tämä Filadelfia taas edustaa seurakuntaa ja uskovia, joilla on, Herra on sanonut, että katso, minä olen avannut sinun eteesi ovenne. Jotain hyvää on avautunut, seurakunta pääsee jo siitä maistamaan, jotain hyvää on tulossa. Se kaipaa, se janoaa Herran läheisyyttä. Se haluaa olla Herran lähellä. Se ei halua, että mikään varastaa siltä sitä, mitä se kaipaa ja janoaa ja odottaa Herralta. Se odottaa suuria, se odottaa herätystä, se haluaa nähdä Jumalan tekoja. Se haluaa erää Herran läheisyydessä ja se pitää itsensä niin lähellä Herraa, että mikään ei varasta sitä. En anna sille oikeutta. Kukaan ei tule hänen ja Kristuksen väliin. Ja siinä on salaisuus. Minä uskon, että tämä on sulle tuttua, että sä valvot elämääsi. Mä en halua mikään vie, minä kaipaan niin paljon häneltä, minä en anna tämän maailman viedä sydäntäni. Filadelfia on tämän kaltainen seurakunta. Viikko sitten olimme tuolla Lappajärvellä, siellä oli seurakunnan 70-vuotisjuhla, söimme siellä täytekaakkua ja Esa oli siellä tuomassa tervehdyksen Vimpelin seurakunnalta ja me vähän Esan kanssa oli puhetta siitä, jos Esa lausui siellä runon, mutta ei lausunut seuraavalla kerralla sitten. Ei kerinyt ilmeisesti harjoitella.
Mutta täällä oli samaan aikaan ollut kokous. Vähän aikaisemmin jo, kun alkoi aikaisemmin. Ja mä kuuntelin sen kotisivulta sitten sieltä, kun meillä on tämmöinen hieno palvelu siellä. Mä kuuntelin sitä kokousta sieltä. Ja mä tykästyin erityisesti siihen alkupuheeseen, jonka Leena piti. Se oli tavattoman hyvä sana Filadelfian seurakunnasta. Ja mä en lähde yhtään nyt niin kuin paikkaamaan mitään. Sitä ei tarvita, se saana paikkauksia. Mutta mä haluan niin kuin nostaa Filadelfian esille sen tähden, että me voimme vähän miettiä hetkinen. Puhuuko Herra meille jotakin tästä Filadelfiasta? Koska se on minulla tässä jälleen, tässä myöskin tänäkin sunnuntaina nyt esillä. Nimittäin siellä Filadelfian seurakunnassa tapahtui jotakin ihmeellistä. Tai oikeastaan siellä ulkopuolella. Siellä tapahtui kummia. Siellä nimittäin oli ihmisiä, jotka ei ollenkaan pitäneet tästä Filadelfian seurakunnasta. Ne oli vastustajia, niillä oli toinen herra ja mitä kaikkea he puhuivatkin tuota seurakuntaa vastaan. Mutta sitten siellä tapahtui jotakin, ja jonka vain Herra Jeesus voi saada aikaan. Ja varmasti siihen vaikutti myöskin se, että se paikallinen seurakunta eli niin läheisessä suhteessa Jeesuksen kanssa, että se alkoi vaikuttamaan sinne ulkopuolelle. Ja siellä nämä vastustajat yhtäkkiä vain tajuavat, että eihän se asia olekaan niin kuin me ollaan luultu. Tämähän on Herran seurakunta. Nämä ihmiset ovat Jumalan rakkaudesta pääset maistamaan. Ja näitä ihmisiä alkaa tulemaan sieltä ulkopuolelta, jotka olivat vastustajia. Ja kun he tulevat sinne sisälle, missä seurakunta kokoontui, ei ne jääneet sinne peräpenkille istumaan, katselemaan, että mitähän tämä nyt oikein on. Ensimmäistä kertaa ollaan täällä. Ne tulee esille. Ja minä nyt ajattelen näin, että he tulivat ihan sinne alttarille ja he kumartuvat siellä näiden uskovien eteen, niin kuin Raamattu sanoi, Jeesus sanoi siinä. Ja he tunnustavat tai ymmärtävät, että minä sinua rakastan, niin kuin Jeesus sanoi siinä seurakunnalle. Nämä ihmiset tulee sinne, nöyrtyvät uskovien jalkojen juureen entiset vastustajat. Tätä on parannus, mielenmuutos, jossa asiat nähdään myöskin toisella tavalla ja tajutaan, Jumala rakastaa sinua. Ja tämä on jotain niin, parannuksen hedelmä on niin kaunista, niin ihanaa. Mutta ennen kuin me sanomme aamenta, tai minä sanon puheelle. Mä haluan tehdä teidän kanssanne vielä pienen sellaisen kierroksen Jumalan sanassa, että me ymmärtäisimme vähän sitä tai saisimme näköalaa siihen, mitä se kumartuminen siellä seurakunnan edessä, ihmisten edessä, sehän kuvaa meille nöyryyttä varmasti. Mitä se voisi olla? Sillä meidän kehon kielemme viestittää kyllä aika paljon. Ja tässä tapauksessa sillä on valtava viesti. Käydään hieman katsomassa muutaman Raamatun kohdan ja palataan takaisin tänne alttarille, koska näitä ihmisiä ei voi jättää sinne kauaksi aikaa. Koska he tarvitsevat Kristuksen rakkautta ja jonkun täytyy tulla heitä siunaamaan. Tämä on seurakunnan juhlahetki. Vaikka siellä jotkut ehkä katsovat, että kato nyt, tuli kokoukseen. Meni alttarille, polvistuu siellä. Se on jotain käsittämätöntä. Mutta mä en ole profeetta, enkä profeetan oppilas. Mutta mä ajattelen, kun mä katselen tulevaisuuteen, ei ole ollenkaan mahdotonta, että me saamme omin silmin katsella tällaisia asioita ihmisiä. Me hämmästelemme, joku nöyrtyy, joku kokee niin syvästi Jumalan kosketuksen, että se panee meiltäkin miettimään hetkinen. Muistatte Raamatussa, kun Pietari ja veljet olivat olleet kalassa ja eivät saaneet yhtään mitään sinä yönä. Ja sitten huhtelivat siellä verkkoja. Ja Jeesus tuli sille paikalle. Ja Jeesus pitää ensin puheen siinä Simonin veneessä. Ja sitten Jeesus sanoi, että vie venhe syvälle ja heittäkää verkkonne apajalle. Ja Pietari sanoo siellä, että Herra,
sinun käskystäsi minä heitän verkot. Jos joku muu olisi sanonut, niin ei olisi heittänyt. Hän oli ammattikalastaja, hän tiesi, ei kannata heittää, nyt on jo yö mennyt ja se paras kalastusaika. Mutta koska Jeesus sanoo näin, niin me tehdään se. Hän oli oppunut Kaanaan häistä, kun Maria oli sanonut, että mitä hän teille sanoo, se tehkää. Ja hän tiesi, että aina kannattaa tehdä, mitä Jeesus sanoo. Hän kunnioitti Jeesusta syvästi ja niin verkot heitetään vielä kerran. Ja he saavat valtavan määrän kaloja. Kaksi venettä siellä on ihan uppoamaisillaan. Se on muuten, siinä on todella paljon kalaa, kun venet alkaa uppoamaan. Verkot repeilivät ja nauru oli herkässä varmaan siellä. Mahtavaa, väkevää, ihmeellistä. Miten Pietari reagoi siihen? Raamattu kertoo, kuinka hän lankesi siellä Jeesuksen eteen ja sanoi, minä olen syntinen ihminen. Mikä sen sai aikaan? Jumalan suuruus, Jumalan hyvyys, käsittämätön armon kokemus saa ihmisen vielä tänä päivänä Jeesuksen jalkojen juureen. Sinua Jeesus, minä haluan palvella. Tietäjät tulevat Itämailta. He tulevat sinne Herodeksen linnaan ja sanovat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas? Me näimme hänen tähtensä itäisellä taivaalla ja me olemme tulleet kumartamaan häntä. Kuningasten linnoissa kumarrellaan, siellä on etikettisäännöt. Siellä kumarrellaan enemmän kuin muualla. He tiesivät sen, mutta he ovat tulleet kumartamaan kuningasta, juutalaisten kuningasta. Me tiedämme sen sitten Raamatun kertomuksesta, että he löysivät Jeesuksen Betlehemistä. Ja siellä he lankesivat, sanoo Jumalan sana, lankesivat maahan ja kumarsivat häntä. Mitä he julistavat? Sinä olet kuningas, sinä olet meidän kuninkaamme, meidän herramme ja me olemme sinun palvelijoitasi. Kumartaminen merkitsee jotain kuninkaallisissa piireissä. Kun Pietari on siellä Jeesuksen jalkojen juuressa, muuten siellä Raamattu sanoo merkillisesti, että hän lankesi Jeesuksen polvien eteen. Ootko huomannut? Jeesuksen polvien eteen. Hän ei ollut ihan maassa. Hän oli siinä sen verran mukavasti, että Jeesus voi ojentaa kätensä ja siunata häntä. Tykkääkö sinä, että Jeesus siunaisi sinua? Siinä hän on Jeesuksen polvien edessä. Ja minun mieleni tuli se, kun Jeesus on kiusausten keskellä erämaassa ja vihollinen tulee ja sanoi, että minä annan sille kaikki, kun hän näytti kaikki maailman valtioiden loiston ja kaiken sen, että minä annan tämän sinulle, jos lankeat maahan ja kumarrat minua. Hengen maailmassa tiedetään, mitä tuo merkitsee. Ja Jeesus ei kumartanut, polvet eivät notkistuneet vihollisen edessä. Meillä ei olisi vapahtajaa, jos hän olisi tehnyt, koska vaikka hän olisi saanut kaiken maailman loiston ja rikkaudet ja aarteet, jos hän olisi notkistanut polvensa, niin vihollinen olisi hänen herransa silloin. Ja siihen Herra Jeesus totisesti olisi langennut. Ja hän sanoi, että Jumalaa yksin sinun pitää palvelemaan, häntä kumartavan ja palvelemanne. Nyt Pietari on siinä Jeesuksen polvien edessä, jotka eivät taivu vihollisen edessä. Ja Jeesus kutsuu hänestä ihmisten kalastajaksi. Kaksi asiaa. Ensimmäisenä, sinun polvesi notkistuvat Jeesuksen edessä, hänen kuninkuutensa ja herrauden edessä, mutta eivät vihollisen edessä. Se on se perintö kaikille Jeesuksen seuraajille. Me emme notkista polviamme vihollisen edessä. Elia luuli, että hän on ainoa Herran soturi, viimeinen mohikaani. Kaikki muut ovat langenneet pois, mutta Herra sanoi, että minulla on vielä 7000, jotka eivät ole notkistaneet polvea Baalille.
Jos olet lukenut sieltä ensimmäisestä kuningasten kirjasta, niin sinä tiedät, että siellä myöskin sanottiin muutakin. Ensimmäinen kuningasten kirja 19:18, täällä sanotaan näin. Mutta minä jätän jäljelle Israeliin 7000, kaikki polvet, jotka eivät ole notkistuneet Baalille, ja kaikki suut, jotka eivät ole hänelle suuta antaneet. Polvet ja suut. Eivät ole suukotelleet ja suudelleet Baalin patsasta, epäjumalan patsasta. Eivät ole notkistaneet, nämä on kankeita veljiä, nämä 7000. Kyllä siellä varmaan sisariakin oli heidän joukossaan. Tästä on kysymys. Jos luet Filippiläiskirjeen 2. luvusta, niin siellä sanotaan näin. Ja sopii hyvin tähän ehtoollistilaisuuteen. Jakeesta 5 eteenpäin. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei vaikka hänellä olikin Jumalan muoto katsonut saalikseen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi, ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Niin, että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimeen notkistuman, sekä niitä, jotka taivaissa ovat, että niitä, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustaman Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Me teemme sen sydämestämme. Me tunnustamme, Jeesus on minun Herrani. Mä olen tunnustanut sen teidän edessäni. Jeesus on minun Herrani. Minun polvini notkistuvat hänen edessä, hänen kuninkuutensa, hänen herrautensa edessä ja sinun kohdalla samoin. Paavali sanoi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus ja kaikki eivät tee parannusta. Mutta tässä on Raamatun kohta, joka sanoo, kaikkien pitää notkistumaan Jeesuksen edessä ja kaikkien täytyy tunnustaa, että Jeesus on Herra. Isän Jumalan kunniaksi. Se on tulossa. On suurenmoista saada tuntea Herra tässä ja nyt. Kun tämä Pietari oli ollut siellä Jeesuksen jalkojen juuressa. Aika oli mennyt, tuli helluntai, uudet haasteet. Eräänä päivänä hän tulee Korneliuksen kotiin. Ja talon isäntä tulee häntä vastaan. Ja mitä tämä Kornelius tekee siellä? Raamattu sanoo, että hän lankesi Pietarin jalkojen juureen ja kumartui maahan. Pakana. Kuninkaiden linnoissa kumarellaan, armeijan kapiaiset tietävät arvomerkit. Ja siellä tehdään kunniaa. Tämä mies heittäytyy maahan Pietarin edessä. Pietari olisi voinut sanoa, että en ole Israelissakaan löytänyt näin suurta nöyryyttä ja minun kunnioittamista. Tämä on hieno hetki. Ajatelkaa miestä. Heittäytyy siihen miehen eteen, ihmisen eteen. Ja mitä Pietari teki? Hän nosti Korneliuksen ylös ja sanoo, nouse, minäkin olen ihminen. Kaksi asiaa. Kun Jumala alkaa koskettamaan ihmistä, me alamme kunnioittamaan toisia ihmisiä. Me kunnioitamme Jumalan palvelijoita, Jumalan ihmisiä ja me nostamme ihmisiä ylös. Me nostamme ylös. Me emme sanota, pysy siellä mun jalkojen juuressa, että on tässä nyt vähän jotain. Pikkasen takia me nostamme ihmisiä ylös. Se on Jumalan mielen mukaista. Monet ihmiset ovat retkahtaneet alas omien taisteluinsa keskellä, omassa epätoivossaan. Tarvitaan käsiä, jotka nostavat näitä epäonnistuneita ihmisiä ylös. Pettyneitä ihmisiä ylös. Tarvitaan kädet ja tarvitaan sydän, joka näkee. Minä voin auttaa häntä.
nostaa ylös. Nyt me tulemme sinne takaisin sinne alttarille Filadelfian seurakuntaan. Siellä ovat entiset, nyt matkalla armoon olevat ihmiset alttarilla. Ja Jeesus sanoi heistä, että he ymmärtävät, että minä sinua rakastan. Heillä on samankaltainen Jumalan rakkauden tarve kuin kaikilla ihmisillä. Nyt he näkevät, että Jumala rakastaa teitä, seurakunta. Minäkin haluan tulla rakastetuksi. Minäkin haluan tulla osalliseksi siitä, mitä te koette. Muistammeko me enää, mitä oli olla syntisenä maailmassa? Kun olimme köyhääkin köyhempiä, kun me katselimme uskovia ihmisiä, me näimme, niin kuin Pentti täällä sanoi, toinen, he ovat matkalla taivaaseen ja minä en. Kuinka köyhiä me olimme. Jumala rakastaa sinua. Ja sitten jotain. Ehkä siellä joku otti kädestä kiinni ja sanoi, siunaa minua. Ja se tarkoittaa, minä kunnioitan sinua. Jos joku pyytää, että sinä siunaat, hän parannus, koska se eli siinä kaiken aikaa. Jotenkin mun sydämelläni on ollut, minä ajattelin sitä niin kuin Suomen kansan näkökulmasta. Mutta kyllä tämä kuva on niin kuin laajentunut. Kun täällä sanotaan näin vanhassa testamentissa. Mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Nyt minun silmäni ovat avoinna ja minun korvani tarkkaavat rukouksia tässä paikassa. Veljet, saaret, meillä on hyvä Jumala, suuremmoinen Jumala. Mä niin kuin ymmärsin tuota entistä vahvemmin. Ei ole vain se, että me saarnaamme ja julistamme, sillä on oma paikkansa ja tehtävänsä, ja joskus pitää olla huutavan ääni erämässä. Mutta mikä saa sen ihmisen tulemaan Kristuksen jalkojen juureen? Mikä saa hänet avaamaan sydämensä? Mikä saa hänet nöyrtymään on Jumalan hyvyys, Jumalan suuruus ja rakkaus. Raamattu sanoo Roomalaiskirje 2:4, Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen. Jumalan hyvyys. Ja minä uskon, että Pietari samoin siellä rannalla, kun hän näkee sen Jumalan armon mahtavan osoituksen sen kalan saaliin muodossa. Hän ammattikalastajana osasi arvioida se, mitä tämä on. Se sai hänet Kristuksen jalkojen juureen. Jumalan hyvyys vetää parannukseen. Saada olla Jumalan kirkkauden keskellä. Ja ihmiselle tulee sellainen ajatus ja tarve. Minä haluan olla tämän Jeesuksen oma. Minä en halua menettää sitä, mitä hänellä on. Minä haluan elää lähellä Jeesusta. Veline sisaret, meillä on aina ihana mahdollisuus tulla Jeesuksen tykö. Uudistaa matkaliittoa. Pitää lyhyet tien välit. Valvoa ja vastaan ottaa. Hän on hyvä Jumala. Ja minä toivon, että
Tämä olisi niin kuin profeetallinen sana, tämä Filadelfian seurakunta, että saa muodon täällä vimpelissä.